kuvittele, että sulkisit silmäsi. Kuvittele, että ne avaisit uudelleen. Kaikki näyttäisi niin kovin kauniilta. Lapsuutesi haavekuvilta. Saisit päättää aivan kaikesta. Muuttaa, vaihtaa tai vaan seurata. Täydellinen päivä, päivä täydellinen. Kaikki onnistuu paikoilleen asettuu. Täydellinen päivä, päivä täydellinen. Pyydät mitä vaan ja se tapahtuu. Mitä tehdä tahtoisit? Kuvittele, miten kevyt askel on. Voisit saattaa rauhan ylemmään. Tai mennä lähibaariin juhlimaan. Saisit päättää aivan kaikesta. Ei paineita tai jälkipuolta. Täydellinen päivä, päivä täydellinen. Kaikki onnistuu paikoilleen asettuu. Täydellinen päivä, päivä täydellinen. Pyydät mitä vaan ja se tapahtuu. Kaikki menis niin kuin sanot, sä vaan päätät mitä tahdot, mitä tehdä tahtoisit. Kaikki menis niin kuin sanot, sä vaan päätät mitä tahdot, mitä tehdä tahtoisit. Täydellinen päivä, päivä täydellinen. Kaikki onnistuu paikoilleen asettuu. Täydellinen päivä, päivä täydellinen. Pyydät mitä vaan ja se tapahtuu. Marraskuisna maanantaina Marjaana seisoo, keltainen liitu kädessään. Piirtä taululle auringon, mut ei sano sanoja, jotka pyrkivät ulos kuin koskesta suvantoon. Kuusi kuukautta kesälomaan, en jaksa odottaa. Taas mieli ja maa märkään, säkkiin suljetaan. Kuusi kuukautta kesälomaan, en jaksa odottaa. Jalat täytyy maasta irroittaa. Opehuoneessa välitunnit. Marjaana istuu, hiljaa tee kuppi kädessään. Pure huulet yhteen, ettei huuda sanoja, jotka tulisi ulos kun rohkeat kaapistaa. Se on hieno vuosi menossa ja ennen kaikkea OAJille, joka täyttää 40 vuotta ja 8.11. marraskuun perjantaina juhlistetaan Tampereen pakkahuoneella kaikki Pirkanmaan opettajat paikalle. Nähdään siellä myös Maajanolla. Pidetään hauskaa. Perjantaina
8.11. mukana menossa myös allekirjoittaneen lisäksi opettaja taustan omaava kuumin tämänhetkinen coverbändi Bounce the Ramp. Taattuja hittejä luvassa. Luvassa myös ammattiyhdistysasiaa ja hyvää seurustelua ja pitkiä puuduttavia puheita. Illan kruunaa myös opettaja Verta Kangasalta Matti Helimo -yhtyeineen, joka esittää soloalbuminsa kappaleita Pakkahuoneen lauteella. Saatiin levytyssopimus, niin mä olin 1,5 vuotta lastentarhassa opettajana. Tuossa mä olin itse asiassa 2 päiväkodissa ja olin Raholassa ja sitten olin tässä Tammelassa ja Pohjolan päiväkodissa. Ja tykkäsin ihan hirveästi. Olin kokeillut erinäisiä duuneja ja muita, mutta toi oli ehdottomasti lähimpänä sydäntä. Ja jos en itteni muusikkona musiikilla elättäisi, niin ihan varmasti uskoisin, että olisin sitten laulava lastentarhaopettaja. Moro! Olen Kai Räiski ja OAJin Pirkanmaan alueyhdistyksen puheenjohtaja. Yhdistyksemme kokoaa kaikki pirkanmaalaiset 8200 opettajaa, aina lastentarhaopettajista yliopiston lehtoreihin asti. Tervetuloa OAJ Pirkanmaan alueyhdistyksen Facebook-sivuille. Sivujen kautta saat tietoa tapahtumistamme, edunvalvonnan tilanteesta ja ajankohtaisista asioista. Muista myös vierailla yhdistyksen nettisivuilla www.oajpirkanmaa.net. Sieltä löytyy aina enemmän materiaalia tapahtumistamme ja edunvalvonnan tilanteesta sekä kannanotoistamme. Hyvää kesää kaikille! Se kiva kesä on vähän typerä.